Joo, tuli tällainen postipakettilähetys. Melkein arvaa, mitä täällä on kilinästä päätellen. Et voi olla ihan 5/5 lahjoitus taas pitkästä aikaa. Katsotaas, mitä tämä laatikko sisältää. Mitäs tämä laatikko sisältää? Tässä vähän maku- ja kaalisoppaan. Tällainen pieni lappunen vaan täällä. Terveisin Jykä Lohjalta. Oho, kiitokset Jykälle. Katsotaan mitä täällä on. Mitä herkkuja täältä löytyy. Ai ai, kyllä nyt on ihmiset. Hapaneerokastiketta. Tähän on teippiä laitettu. Liquid garlic, nestemäinen valkosipuli. Ja täällä. Spring pain. No nyt on kastikkeita vähäksi aikaa. Siinä on jotain valkosipulipiripiriä soosia. Joo. Nyt on ihan 5/5 lahjoitus. Kiitokset Jyrkille. Ei huono. Näistähän saadaan vaikka mitä. Näitä on hyvä sekoitella noihin salaattikastikkeisiin. Mutta näistähän voitais tehdä jonkunlaista makutestiä ihan raakana aina välillä. Voisi tehdä pientä makutestiä. Varmaan on ihan hyviä makuja. Hapaneero, eikä ole varmaan ihan ekstriin kamaa kumminkaan, että pystyy maistelemaan. Mutta ei tässä oikein osa muuta sanoa kuin kiittää taas kovasti. Tämä hyvä oli lahjoitus, kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa. Tehdään näistä testiä vaikka erillisillä videoilla välillä, miltä maistuu. Tämä ei mulla muuta. Kiitokset Jyrkille Lohjalle. 5/5 lahjoitus.